Heräsin mustaan aamuun. Naapuritalon valot paljastivat planeetan pohjoisosan heränneen. Mäkelän kadun katuvalot sammuivat aamun alkusoittona 8:30 jälkeen. Opastin sillalla Jehovat jakoivat jakelukärrystään jumalaista johdatustaan. Vartiotornit värähtelivät. Kymmenjalkainen silta koki muodonmuutosta. H-palkit maassa muodostivat alustan rakennustelmiin. Stadi oli korjannut maistraatintorin istutukset talvisäilyyn. Häädetty tuttava perhe lempattiin asumaan tänne 50 vuotta sitten, yhteen märkään talon raatoon. Veturimiesten ja varattomien kaupunginosan Pasila, kesällä kaunis ja talvella kaunis. Lapsuusajan puupasilasta on jäljellä enää vain muutama puu ja talo.